No niin, tervehdys vaan kaikille ja tuota. Tässä ollaan Puuhiksen pihassa ja mulla on tämmönen koristevesiallas siellä näin ja tuota on niin sun alakokesän huolto menossa, eli tässä vaiheessa kesäkuussa niin on hirveän paljon siitepölyä ja se saa aikaa, että tuo vesi menee melko nopeasti tuommoseksi vihreäksi. Ja 2 kertaa kesässä mä joudun vaihtamaan tämän veden. Ja nyt on sitten yksi projekti menossa. Tuolla on purkuputki ja uppopumppu tuossa tyhjentää sitä. Ja sitten on tarkoitus puutarha vesiletkolla vähän huuhella näitä kiviä tieltä pois ja ottaa noita heinikoita leikkailla pois tässä. Ja tuota sitten uudet veet. 2000 litraa menee tähän. Ja mullahan tässä on idea semmonen, että mulla on tässä tämmönen uppopumppu, joka nostaa sitten tuonne altaan sen vettä. Ja sit se lorisee tavallaan tuossa semmonen keinopurokoski, niin tänne takaisin. Ja kun se vesi pysyy liikkeessä, niin kohtuullisen hyvin se pysyy sitten puhtana tämä hommeli. Mutta alkukesä on tietysti niin paljon ottaa siitä pölyä, niin tota ei riitä tämmönen biologinen menetelmä puhistamaan tai pitämään kirkkaana vettä, vaan se ihan pakisin. Loppukesästä se pysyy paljon paremmin, jos sitten kirkkaana tuo vesi. Mutta odotellaan, kun allas tyhjenee, sitten me vähän huuhellaan ja ruvetaan täyttämään. Okei, nyt on saatu tyhjennettyä tämä meidän allas. Ja nyt ruvetaan sitten puhtaalla vedellä täyttämään. 2-3 tuntia mennyt. Ja yllätys. Meillä oli nimittäin täällä ongittu kaloja, ahvenia ja särkiä. Säreet ei menesty täällä. Mut yksi ahven oli koko talven yli selvinnyt. Se meni nyt tuonne kive alle piiloon, mut kuitenkin että hengissä. Aivan uskomaton suoritus. Meillä on joka kevät tarkoitus, että me tähän käydään onkimassa kaloja ja eihän ne tietysti kaikki selviä hengissä tämmöisessä altaassa. Onhan tässä pumppu, joka niin kuin tätä pyörittää tätä vettä ja kierrättää, mutta nyt oli käynyt niin, että talven yli oli selvinnyt yksi ahven. Että jos me nähdään se tuossa jossakin vaiheessa, niin näpä kuvua. Ja ihan mielenkiintoisia öttiäisiä tuolla on tuolla vedessä luikertelleet. No niin, allas päättyy. Siivottiin tuota kivityksiä, niin tuli vähän tuohon roskia, mutta mä sitten lopuksi haavilla tai semmosella erikoistyökalulla kerään tuosta pinnalta nuo roskat pois. Mutta tämähän tässä on idea. Eli nyt meillä on tuolla uppopumppu, joka nostaa vettä tuonne ylöspäin ja sitten se lorisee tänne. Idea on se, että tuossa on rakentanut jo tuonne ylöspäin. Eli se menisi ihan tuonne rinteen yläpuolelle ja sieltä lähtisi tulemaan. Mutta tässä pumpussa ei teho riitä, niin pärjäällään nyt tämmöisellä vähän keskeneräisellä. Joo, katsellaanhan sitten, kun on allas meillä täynnä. No niin, nyt on minun vesiaihe. Aihe sitten ihan täynnä. Pikkusen on vielä roskaa tuossa pinnalla, ne otetaan poikkeen. Kirkas hyvä vesi. Vesiputous toimii hyvin. Tässä olisi tarkoitus rakentaa sitten eteenpäin ja siistetään vielä näitä reunoja ja näitä rikkakasvia vähän pois ja muuta ja tuota. Tämmönen on Puuhiksen vesiaa. Ja tosiaan tuollahan se yksi ahven nyt on ja sinne käydään sitten vielä onkimassa lisää kaloja.